sitten illan pääaiheeseen, joka on perussuomalaisten Sebastian Tynkkynen. Hänen ansiostaan tällä viikolla eräs iltapäivälehden viihdetoimittaja pääsi vihdoin kirjoittamaan uutisen politiikasta. Ja tässä se nyt on. Dadaa! Muistatko, kun perussuomalaisista potkistu Sebastian Tynkkynen teki intiimejä paljastuksia ja ulosti housuihinsa BB-talossa? Ei. Se oli ironinen taputus. Mutta siis ihan mahtavaa, että tuossa kysytään, että muistatko kun? Koska vastaushan on, että en muista, miten niin ja pitäiskö. Mutta jos nyt joku ei tiedä, että mistä tässä nyt puhutaan, niin siis uutinen oli tämä. Perussuomalaisten kolmas varapuheenjohtaja Sebastian Tynkkynen on erotettu puolueesta. Tynkkysen erottamisesta päätti perussuomalaisten puoluehallitus perjantai-iltana. Sebastian, täällä puhuu Big Timo. Sinut on häädetty PS-talosta. Ihan varmasti Soini olisi halunnut tehdä noin. Mutta nämä potkuthan, siis ne tuli Tynkkyselle täytenä yllätyksenä, ja hän kertoi siitä Facebook-videossaan, joka muuten näytti vähän siltä, kun Sebastian olisi just juossut päiväkirjahuoneeseen. Tuntuu vaan jotenkin niin käsittämättömältä, että mä itsekään uskon, että tämä ei oikeasti ole totta. Tässä on kyseessä suoraan sanottuna ihan poliittinen ajojahti. Tuolla on niin kuin vaientaa se omatunto, joka on sanonut, että me ollaan oikeasti toimittu niin väärin meidän puolueissa. Vaientaa omatunto. Siis mä ymmärrän Tynkkystä, mutta onhan se nyt hauskaa, että jos perussuomalaisella puolueella on omatunto, että se näyttäisi ihan Sebastian Tynkkyseltä. Mut se, miksi Sebastian kutsuu itseään perussuomalaisten omantunnon ääneksi, johtuu siitä, että kolmisen viikkoa sitten Tynkkynen alkoi arvostella voimakkaasti puolueen johtoa. Perussuomalaisten varapuheenjohtaja Sebastian Tynkkynen vaatii äänestystä puolueen jatkamisesta hallituksessa. Elokuussa perussuomalaisten varapuheenjohtajaksi noussut Sebastian Tynkkynen syyttää, että hallitus ei ole noudattanut ohjelmansa turvapaikanhakijoiden ja kreikkatukien suhteen. Meillä ei enää ole hirveän monta takkia, mitä voitaisiin enää kääntää. Ja sehän on ihan totta. Se on totta. Perussuomalaiset on joutunut kääntämään takkia hallituksessa, mutta silti Tynkkysen lausunto oli tosi raju, koska politiikassa pätee sama sääntö kuin perheen kanssa karaokessa. Omia ei arvostella ääneen. Eli jos sä oot sun faijan kanssa karaokebaarissa ja se laulaa taas kerran sitä aikuinen nainen aivan päin helvettiä, niin et sinä ole se, joka alkaa kerätä nimilistaa siitä, että Reijo pois lavalta ja äkkiä. Ei. Mut Soinihan vastasi välittömästi tähän Tynkkysen kritiikkiin aika tiukasti. Perussuomalaisten puheenjohtaja Timo Soini tyrmäsi Britanniasta tekstiviestillä Tynkkysen ulostulon kriisikokouksesta ja sanoi, että hallituksesta lähteminen olisi rintamakarkuruutta. Kyllä, ja tämän lisäksi Soini sanoi siis Tynkkystä rintamakarkuriksi myös Hesarissa ja jatko sotavertauksia sanomalla, niin hauhiallekin kävi tuntemattomassa sotilassa, ei pidä olla liian kärsimätön. Ja arvatkaa mitä hauhialle kävi. Se kuoli. Siis tollasen tappouhkauksen jälkeen voisi olettaa, että erottamista perusteltiin sillä, että Tynkkynen haastoi julkisesti Soinin. Mut ei. Syyksi sanottiin se, että Tynkkynen rikko lakia, koska keräs nimilistaa netissä. Erottamista perusteltiin sillä, että Tynkkynen on rikkonut puolueen sääntöjä ja ilmeisesti myös henkilötietolakia kerätessään puolueen jäsenistä nimilistaa yhteiskokouksen järjestämiseksi. Otettiin tämä asia huomioon ja puoluehallitus ei pystynyt tällaista asiaa käsittelemään vain olankohautuksella. Miten niin ei voinut asiaa käsitellä olankohautuksella? Siis tähän astihan perussuomalaisessa puolueessa lähes kaiken on voinut ohittaa olankohautuksella. Esimerkiksi kun Olli Immonen kirjoitti kesällä äärinationalistisen sodanjulistuksen monikulttuurisuutta vastaan, niin mitä teki puolue? Kohautti olkia. Ja kun Jussi Halla-aho tuomittiin kiihottamisesta kansanryhmää vastaan. Mutta kun nuori kokematon poliitikko haluaa järjestää kokouksen, jossa jutellaan, niin jumalauta, rikollinen, ulos välittömästi. Mutta se todellinen syy potkuhina ei ollut se, että Tynkkynen keräs mahdollisesti jotain laitonta listaa puolueen jäsenistä, vaan se, että Sebastian kritisoi Timo Soinia. Mutta ilmeisesti Tynkkynen ei tajunnut muutama viikko sitten, kuinka vakava uhkauksen Soini teki vertaamalla häntä tuntemattomaan hauhiaan. Koska jos lukee kirjasta, mitä hauhialle tarkalleen kävi, niin siinähän sanotaan näin. Hauhia makasi haudan pohjalle nykertyneenä. Keskellä otsaa tarkasti silmien välissä oli pieni sininen reikä. Eli sitä hammuttiin päähän. Siis ethän sä, Timo, voi tehdä tollasta vertausta. Ellet sä oo joku mafiapomo. Don Timo. Tai The Persusetä. Mutta oli miten oli. Tilannetta on seurannut myös Noin viikon uutisten asiantuntija Teemu Westerinen. Hyvät naiset ja herrat. Niin, Teemu. Tynkkynenhän joutui lähtemään tahtomattaan omasta puolueestaan suorastaan mainottuna henkilönä. Teemu, minkä puolueen suojiin tällainen maahanmuuttokriittinen Tynkkynen voisi päästä?
No vaikea sanoa. Mua kiinnostaa tässä se, että Tynkkynen on tommonen terveennäköinen nuori mies ja liikkeellä yksin. Että onko sillä oikeasti hätää? Eli että pitäisikö Tynkkynen nyt kuitenkin ihan vaan käännyttää sinne, mistä se on tullutkin? Mutta jos ei käännytetä, niin keskeistä tässä on tietysti miettiä, että miten Tynkkynen sopeutuu. Että hän on tullut vaikeista oloista, jossa demokratialla ja lain noudattamisella pyyhitään persettä niin kuin rankkimestari rälssituvassa. Mikä on rankkimestari rälssitupa? No se on kuule Jukka semmoista mambo-jumbo-jampoa, mitä sun punavihreässä kuplassa ei ymmärretä. Mutta sitä kyllä ymmärtää todellinen isänmaan ystävä, työn raskaan raataja. No niin, okei, Teemu, mutta onko Tynkkyselle ilmaantunut halukkaita ottajia? Kukaan ei ole vielä suostunut ottamaan, mutta auttamishalua on ilmassa, että nyt on keräyksellä hankittu Tynkkyselle talveksi vähän lämmintä pilottitakkia ja maihin nousukenkää, mutta että minua epäilyttää vähän tämmöinen liian sinisilmäinen auttamisinto, että eikö nyt kuitenkin vähintään alkuun pitäisi testata, että tarjotaan vaikka Tynkkyselle puuroa ja katsotaan kelpaako se sille vai ei. Teemu, mikä sun arvio on siitä, että miten Tynkkyselle nyt käy? No nythän tässä saattaa käydä niin, että näitä Tynkkysiä tulee aina vaan lisää ja lisää. Että eihän me voida kaikkia maailman Tynkkysiä täällä auttaa, vaan niitä pitää auttaa siellä, missä asiat on eniten levällään. Eli Tynkkyset lähtöpaikassa. Kiitos Teemu Esterinen. Mutta viikkohan alkoi siis Tynkkysen erolla ja vielä ei tiedetä, minne se Tynkkynen lopulta päätyy, mutta katsotaan tähän lopuksi, Sebastian, vielä vähän sun parhaita hetkiä PS-talossa. The road is long, with a many a winding tongue. Ihminen voi säilyttää oman persoonallisuuden, oman tyylinsä ja olla sillä tavalla omana itsenään mukana politiikassa. Jos luvataan asioita ja sovitaan hallitusohjelmassa tiettyjä tavoitteita, niistä pidetään kiinni. Kiitoksia.